Hyvää päivää. Tänään Luontoviikon aiheena on toiminta etsintätilanteissa. Tänään etsintöjemme kohteena on Kalevi Hermonni, eli Kale. Ja toiminta-alueena toimii Ounasvaaran metsä. Oikeanlainen varustus ja suunnitelma on kaiken A ja O. Soitan 112, kun se Hermanni on kadonnut, että pystyisikö ne auttamaan meitä? Kokeile. Olette janassa. Yllättä. No niin. Soppelassa soittaa päivää. Mä käyn kaveri on mennyt hukkaan tonne Ounasvaaran mettään. Nyt tässä joku pari tuntia sitten. Ei oo tullut vielä kotiin. Voitteko mitenkään auttaa? No kiitti. Siis ette voi. Meidän kaveri on jäätynyt tonne pihalle, niin... Joo. Niin just, ne on tärkeämpiä hommia. Ei mitään, mä hoitaa sitten itse ton kaverin kanssa. Me soittelen ehkä huomenna, jos katsotaan miten käy. Kiitti vaan, moikka. Joo, se oli ihan tuttu juttu. Perusvaltion homma. Onhan meillä kaikki tarvittavat tavarat mukana, niin reppu, Löytyy ensapulaukku, repussa. hyvää lämmintä vaatetta, Löytyy. juomaa, Löytyy. ruokaa, Löytyy. lamppu, Mukana. puhelin, Matkas. työtekoväline. Kyllä. Sitä meillä on kaikki. Ja sitten vielä reitin suunnitteleminen, mistä etsitään. Jos ei sovitaan, että rajataan tälle alueelle, koska tällä alueella todennäköisesti Hermanni on. Ja kantaa kahtia, että sä lähdet tuonne suuntaan. Mä lähden tuota polkua pitkin menemään tuonne suuntaan. Otetaan semmonen vaikka tunti. Tunti. Ja sovitaan, että tuolla pisteellä sitten tavataan ja katsotaan, onko poikaa löytyy. Huuellaan sitä vielä. Joo. Selvänä. Se on homma selvä, niin takipäin menoksi. Kyllä. Lähdetään nyt etsiä se Hermannin pois tuolta mettästä, niin meikä lähtee tuohon suuntaan, Jätkä lähtee kiertämään tuolta ja... Sovitaan tunnin päästä tässä Joo. samassa paikassa katsotaan hänet. Onko jätkillä kello? Kyllä, löytyy. Ees. Noniin, mennään. Hermanni! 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 Onko nähnyt Moi. Hermannia hei? Ei oo löytynyt vielä. Eikö vieläkään? Ei. Se on kuollut! Se on kuollut! Mä en usko, että se löytyy täältä! Se on Mä oon pakko kuollut! rauhoittaa. Äijä. Mä oon pakko rauhoittaa. Mä pitää keskittyä tähän juttuun. Pakko löytää Hermanni täältä. Se on varmaan itekin aivan hysteerisenä, mutta me ei voi olla. No, totta puh. Hengitetään, otetaan pikku tauko ja mietitään, että olisiko se voinut mennä, minne se olisi voinut mennä täällä. Hermanni! Missä se jätkä voi oikein olla? Joka paikka ei tiedä. Hermanni! Hermanni! Aja herää. Hengitys tuntuu. Hyvä. Herää. Onko se herää? Jätkän nimi on. Jätkän nimi on. Kale Hermonni. On ihan rauhassa. Joo, meikä löyssä. Se on tässä Lappeenrannan lähellä. Kun voitte Lappeenrannalle päin, niin me näen sinut, me huua. Me lämmitän tää poikaa tähän sillä aikaa. Jees, tuu äkkiä. Moikka. Hermanni. Jätkä pitää nostaa ylös, vähän skarppia nytte. Mä pitää nostaa ylös. Jäätkö täällä on? Onkin koko illan. Mä täällä,
Äijää. On sulla kylmä? On sulla kylmä? Hyvä. Luontoviikkomme päättyy jälleen onnellisesti etsijöittämme pienestä hermonnusta huolimatta. Nähdään taas ensi viikolla.